Me jatkamme tavallaan innovaatioista, sillä seuraavaksi puhutaan polttomoottoreista ja nehän olivat suuria innovaatioita aikoinaan. Katriina Sirviö toimii erikoistutkijana Vaasan yliopistossa ja Teemu Ovaska on puolestaan yliopisto-opettaja myöskin Vaasan yliopistossa. Ja energiatuotanto, se on murroksessa, mutta polttomoottorit eivät ole väistymässä. Tästä kertoo muun muassa se, että Euroopan komissio kumosi polttomoottoriautoja koskevan vuodelle 2035 kaavailun kiellon. Uudet synteettiset polttoaineet ja kiristyvät päästömääräykset asettavat kuitenkin moottorien kehitys- ja tutkimustyön uudenlaisten haasteiden eteen. Ja näistä haasteista kuulemme nyt sydämellisesti tervetuloa. Kiitos. Kiitoksia. Hyvää iltapäivää. Minä olen tosiaan Katriina Sirviö ja kuten mainittu, työskentelen Vaasan yliopistolla tutkijana. Ja tässä vieressäni on kollegani yliopisto-opettaja Teemu Ovaska. Meidän esityksen aihe tosiaan tänään on polttomoottoreihin liittyvä ja esittelemme energiatekniikan Efficient Powertrain Solutions-ryhmän tutkimusta. Ja suomeksihan tämä ryhmän nimi on Tehokkaat voimansiirtoratkaisut. Itse olen työskennellyt Vaasan yliopistolla jo 14 vuotta kemistinä, tutkijana ja tehnyt oman väitöskirjani vaihtoehtoisten polttoaineiden seostamisesta. Ja minä taas olen ollut noin 10 vuotta yliopistolla. Tällä hetkellä toimin yliopisto-opettajana ja tätä aiemmin työni on keskittynyt aika pitkälti tutkimuksen pariin. Nykyisin pääpaino on opetuksessa. No, mä väittelin 2 vuotta sitten ja mun aihe oli, että miten tällaiset vaihtoehtoiset, nimenomaan nestemäiset polttoaineet vaikuttavat pakokaasuissa olevien pienhiukkasten lukumäärään, kun tutkittiin työkone- ja laivamoottoreita erityisesti. Meidän työpaikkamme sijaitsee Palosaaren sillankupeessa, eli kun tästä keskustasta lähdetään kirkkopuistikkoa pitkin kohti Palosaarta ja ylitetään silta, niin siinä vasemmalla puolella on tällainen kuvassa näkyvä punatiilinen tutkimuslaboratorio, Energy Lab, energialaboratorio. Siellä on 3 moottorilaboratoriota, jossa tehdään koeajoja laivakokoluokan moottoreilla ja työkonekokoluokan moottoreilla. Ja lisäksi siellä on polttoainelaboratorio, jossa itse työskentelen, sekä geoenergialaboratorio. Tuossa sisään spiikkauksessa vähän jo paljastettiin, että mikä on meidän kanta, mutta Teemu, kerrotko vielä meille, että katoavatko ne polttomoottorit? No niin, tässä vaiheessa esitystä mä heti annan vastauksen teille. Ei. Eivät katoa. Mutta esitys jatkuu vielä, että ei ollut tässä. Eli polttomoottorit on nykypäivää edelleen, vaikka niillä on takana pitkä historia. Jos ihan lyhyesti katsotaan tuota historiaa, niin sehän ulottuu todella kauas. Eli nelitahtinen moottorihan patentoitiin 1862 ja ensimmäinen kipinäsyttöinen bensiinimoottori lähti toimimaan 1876. Kun taas sitä puristussytyttäinen dieselmoottori näki päivävalon tästä edellisestä 16 vuotta myöhemmin. No jos katsotaan sitten moottorien kehitystä niiden hyötysuhteen kannalta, niin ne on kasvaneet hyvin merkittävästi. Eli silloin alussa 1800-luvun lopusta alun vaatimattomasta 5% päästiin silloin jo melkein 30%. Nyt kuitenkin eletään 2020-lukua ja juuri nyt parhaimpien moottorien hyötysuhteet, tämä on hyvä sanoa näin Vaasassa olevana, hyötysuhteet ylittää jo 50%. No kehitys on siis jatkunut jo 160 vuoden ajan ja jatkuu yhä.
On kuitenkin selvää, että nykyisin on kiinnitettävä yhä enemmän huomiota moottorin käytöstä aiheutuviin päästöihin, vai kuinka, Katriina? Kyllä, kiistatta voidaan sanoa, että liikenteellä, päästöillä ja ilmastonmuutoksella on yhteys, eli kaikenlainen liikkuminen aiheuttaa päästöjä. Päästöistä puhuttaessa puhutaan usein paikallisista ja globaaleista päästöistä. Näitä paikallisia päästöjä saadaan vähennettyä esimerkiksi henkilöliikennettä sähköistämällä, mutta maapallon mineraalivarat eivät riitä kaikkien kulkuneuvojen sähköistämiseen. Ja lisäksi tämä mineraalien maasta kaivaminen saattaa aiheuttaa muitakin ongelmia, esimerkiksi ympäristöhaittoja. Globaaleihin päästöihin viitataan puhuttaessa kasvihuonekaasupäästöistä, eli metaanista ja hiilidioksidista. Ja kun tarkastellaan näitä globaaleja päästöjä, niin mikään tapa liikkua ei ole päästötön. Eli myös tämä sähköinen liikenne lisää näitä. Ja näiden hillitsemiseen tarvitaan järkeviä toimia jokaisella sektorilla energia-alalla. Ja moottoreiden osalta tämmöiset pistemäiset päästöt, kasvihuonekaasupäästöt ja muutkin päästöt, niin ovat hallittavissa, kunhan fossiilisesta käyttövoimasta luovutaan. Eli syy moottoreiden huonoon maineeseen ei ole se moottori itse, vaan se, että siellä poltetaan niitä fossiilisia polttoaineita ja niistä meidän täytyy päästä irti. Ja sitten kun me siirrytään niihin muihin polttoainevaihtoehtoihin, niin missä sovelluksissa me edelleen se moottori nähdään? Kyllä me se edelleenkin tullaan näkemään. Tällä hetkellä keskustellaan runsaasti sähköautojen esiinmarssista. No, tämä keskustelu kuitenkin on painottunut hyvin pitkälti tähän henkilöliikenteen ja henkilöautojen kokoluokkaan. Mutta kun katsotaan kokonaisuutta, niin polttomoottoreita käytetään ja tarvitaan jatkossakin myös raskaassa liikenteessä, vaikkapa rekkojen, pitkämatkarekkojen voimalähteinä työkoneissa, kuten traktorit, metsäkoneet, kaivinkoneet sekä myöskin laivoissa. No, meidän arvion mukaan raskaassa liikenteessä tulee polttomoottoreita olemaan tulevaisuudessakin noin puolessa koko kalustokannasta. No, sitten työkoneissa ja etenkin rahtilaivoissa polttomoottorit tulee olemaan arvion mukaan edelleen noin 90% koko kalustosta. On kuitenkin niin, että hybridiratkaisut ovat kaikissa sovelluksissa tarpeen, joissa sitten sähkö avustaa ja antaa lisää tehoa. No, näihin työkoneisiin ja suuriin merialuksiin, kun tarvitaan ottaa sitä polttoainetta mukaan ja sitä energiaa sitten tulee varastoida sinne, niin etenkin sitä tarvitaan runsaasti, kun moottoritehoa vaaditaan suhteellisen pitkän ajan. No, näihin sovelluksiin, kun varastoidaan sitä polttoainetta, on huomioitava erityisesti varastoinnin vaatima paino ja se, kuinka paljon se varastointi vaatii tilaa. No, nämä seikat taas huomioon ottaen polttonesteet ovat edelleenkin energian kantajina sekä polttomoottori tehoa tuottavana koneena edelleenkin ainoita varteenotettavia teknologioita. Tällä hetkellä pelkästään sähköisiä ratkaisuja raskaampiin kulkuneuvoihin, kun ei vielä oikein ole näköpiirissä. No, on hyvä kuitenkin, että lainsäädännöllä ohjataan kohti vähäpäästöisempiä moottoreita, mutta lainsäädännön tulisi näistä edellä mainitusta syystä kuitenkin olla jatkossakin teknologianeutraali. Lainsäädäntö tosiaan ohjaa sekä tätä meidän tutkimusta ja myös joka päivästä elämää tälläkin tavalla. Eli lainsäädännön keinoin tuetaan siirtymistä kestäviin ratkaisuihin. Poimittiin tähän mukaan pari EU-tason tämmöistä säädöstä.
Et esimerkiksi RED III-direktiivi edellyttää, että EU:n sisällä vuoteen 2030 mennessä energiantuotannosta vähintään 42,5% tuotettaisiin uusiutuvista lähteistä. Polttoaineiden osalta tavoite on tässä RED III:ssa se, että niistä 5,5% olisi kehittyneitä uusiutuvia vaihtoehtoja. Ja sitten tässä on mainittu The European Green Deal-säädös, jonka tavoitteena on, että vuonna 2050 tuotetaan 90% vähemmän liikenteen nettokasvihuonekaasupäästöjä kuin nyt. Että nämä on aika kunnianhimoisia tavoitteita. Ja ennen kuin päästään sellaiseen 100% uusiutuvaan energiatuotantoon, niin polttoaineiden seostaminen on yksi tapa helpottaa tätä siirtymävaihetta, tätä vihreää siirtymää, miksi tätä kutsutaan. Eli uusiutuvaa ja fossiilista polttoainetta seostetaan koko ajan ja voidaan seostaa enemmänkin, että olemassa oleva teknologia sallii tällaiset seokset ilman muutoksia. Mutta lainsäädäntö koko ajan vie meitä kohti hiilineutraalia energiajärjestelmää. Ja hiilineutraaliushan tarkoittaa sitä, että hiilidioksidipäästöjä tuotetaan korkeintaan sen verran, kuin niitä voidaan sitoa ilmakehästä hiilinieluihin. Ja kun puhutaan hiilineutraaleista polttoaineista, niin ne voivat olla joko niitä, jotka eivät kemiallisesti sisällä sitä hiiltä, eli sitä kautta niiden palamisesta ei vapaudu hiilidioksidipäästöjä. Ja tällaisia vaihtoehtoja ovat esimerkiksi vety ja ammoniakki. Tai sitten ne hiilineutraalit polttoaineet voivat olla sellaisia, joiden sisältämä hiili on jotenkin kompensoitu ja sidotaan esimerkiksi polttoaineen valmistusprosessissa. Ja tästä esimerkkinä uusiutuva metanoli. Nämä vety, metanoli ja ammoniakki voivat olla tai ovat esimerkkejä sähköpolttoaineista, puhutaan englanniksi e-fueleista, mutta nämä e-fuelit voivat olla kemiallisesti myös muita. Näillä on yksi haittapuoli ja se on hinta, eli niiden tuottaminen on todella kallista vielä tässä vaiheessa. Ja tämän takia erityisesti kehittyvissä maissa on tarvetta tällaiselle dieselin kaltaiselle drop-in polttoaineelle, jonka raaka-aineena käytetään jätettä tai uusiutuvaa. Ja tämä drop-in tarkoittaa sitä, että sitä polttoainetta voidaan käyttää moottorissa ja polttoainejärjestelmässä ilman mitään muutoksia, että se voidaan lisätä sinne sellaisenaan. Ja tulevaisuuden moottori tulee olemaan tällainen niin sanottu multi-fuel-moottori, eli että se pystyy hyödyntämään, polttamaan näitä mainittuja polttoainevaihtoehtoja sellaisenaan tai seoksina ja vaihtamaan sujuvasti niiden välillä. Yksi meidän tutkimustavoitteistamme on kehittää palamisteknologioita siihen suuntaan, että kun tarkastellaan kokonaispäästöjä, varsinkin näitä hiilidioksidi- ja metaanipäästöjä, niin päästäisiin jopa negatiiviselle tasolle päästöissä. Ja siinä ajatus on se tosiaan se, että kun se lasketaan sieltä polttoaineen tuotannosta alkaen ne päästöt ja siihen, mitä sieltä moottorista tulee ulos, että kun se palamisteknologia mahdollistaa sen mahdollisimman puhtaan palamisen, niin se kokonaispäästöt saataisiin sillä negatiiviseksi. Ja moottorihan ei itsessään siis välitä siitä, mitä se polttaa, mutta polttoaineen vaikutukset moottoriin on aina tunnettava ja palamiseen on myös tunnettava ne vaikutukset. Ja palotapahtuma itsessään on tosi monimutkainen kokonaisuus, eli sitä voidaan käyttää apuna tekoälyä optimoimaan sitä, mutta tekoäly ei kuitenkaan löydä sitä parasta mahdollista tapaa, jolla polttoaine palaa todellisissa olosuhteissa tehokkaasti ja pitäen päästöt kurissa. Ja tosiaan vaikka me päästäisiin niistä kasvihuonekaasupäästöistä eroon, niin palamistuotteita tulee joka tapauksessa, että mitä me voidaan tehdä sitten niille muille palamistuotteille kuin hiilidioksidipäästöille. Joo, vaikka tällainen hiilineutraali polttoaine ei tuottaisikaan hiilidioksidi tai metani
päästöjä, niin silti niidenkin palamistuotteet saattavat sisältää hiukan sisältää myrkyllisiä osia ihmiselle tai ympäristölle. Nykyään on jo kuitenkin olemassa kattavasti erilaisia tekniikoita, joilla niitä pakokaasuja voidaan puhdistaa, jolloin sitten nämä myrkylliset komponentit ei pääse ilmakehään. Eli näitä ja erityisesti näitä tekniikoita on edelleen kehitettävä uusien polttoaineita varten. No sitten lisäksi niin moottorit, kaikki ne apujärjestelminen tuleekin suunnitella uudestaan näitä uusia polttoaineita varten. Siihen tarvitaan tutkimusta. Lisäksi tässä Katriina mainitsemassa polttoaineiden seostuksessa riittää edelleen tutkittavaa. Seostamalla kahta erilaista polttoainetta saadaan esimerkiksi tehostettua heikommin palavan polttoaineen palamista pitämällä kuitenkin sen seospolttoaineen palamislämpötila siellä moottorin sisällä riittävän alhaisena ja sopivana. No, näiden kaikkien yhteistuloksena päästään entistä tehokkaampiin moottoreihin, joissa on myös sitten alhaisemmat päästöt. Tähän kaikkeen meidän edustama tutkimusryhmä juuri pyrkii antamaan työllä vastauksia yhteistyössä muiden tutkimuslaitosten ja yritysten kanssa. Kyllä, eli tämä meidän Vaasan yliopistossa toimiva Efficient Powertrain Solutions-tutkimusryhmä yhdistää polttoaineiden ominaisuuksien tutkimusta, niiden polttoaineiden testaamisen moottorikokein sekä työkone- että laivakokoluokassa. Lisäksi mahdollistetaan monipolttoainekäyttöä moottorissa säätöjärjestelmän kehittämistyön avulla ja hyödynnetään tässä kaikessa simuloinnin tarjoamia mahdollisuuksia esimerkiksi nimenomaan siinä polttoaineiden yhteispalaamisen tutkimuksessa. Ja näillä toimilla me pyrimme edistämään sitä, että se tulevaisuuden polttomoottori olisi tosiaan päästötön. Tässä on kuva meidän moottorilaboratoriosta ja siellä on meidän kollegoita työskentelemässä yhden laivakonekokoluokan moottorin parissa. Kiitos mielenkiinnosta. Kiitos teille. Me striimaamme tämän tapahtuman ja noudatamme aika tiukkaa aikataulua ja tämä tietää sitä, että meillä on noin 8 minuuttia aikaa kysymyksille, joten jos aihe on nyt herättänyt kysymyksiä, niin nyt on loistava tilaisuus. Sinulle tuodaan mikrofoni ja sitten saat Hei, kysyä. Kiitos kattavasta esityksestä. Olen Lotta Saarikoski Vaasan ammattikorkeakoululta. Olisin kysynyt, mitä koneinsinöörin pitäisi, joka on suunnittelija jatkossa, niin minkälaisia asioita pitäisi heillä olla, että he ymmärtäisivät nyt sitten näitä uusia polttoaineita ynnä muuta, mitä tässä tarvitaan? No, minä voisin sanoa sen, että tarvitaan tietoa näiden uusien polttoaineiden ja materiaalien yhteensopivuudesta. Eli dieselpolttoaine ja bensiini ovat aika sellaisia, niilläkin on omat haittansa, mutta ne ovat niiden tämänhetkisten järjestelmien kanssa yhteensopivia. Mutta sitten kun jos siirrytään näihin uusiin, niin ne on kemiallisesti hyvin erityyppisiä ja saattavat olla paljon reaktiivisempia niiden materiaalien kanssa, niin se on yksi ainakin mikä mihin pitää kiinnittää huomiota jatkossa. Ja tietenkin myös näiden polttoaineiden turvallisuuteen. Ymmärränkö oikein, että kemialla on entistä enemmän roolia? Tai pitäisi olla? Anteeksi, toistatko? Että ymmärränkö oikein, että kemialla pitäisi olla entistä suurempi rooli, mitä sillä Tulkaa ei ole ollut? Tulkaa tänne lähemmäs, niin kuulette tuosta. No se varmaan luonnollisesti tapahtuu, että ainakin se pitää tuoda sellaisiksi käytännön tavoiksi, että nämä
mitä tässä mainittiin, niin niitähän käytetään kemian teollisuudessa ihan täysin ongelmitta ja on käytetty vuosikymmeniä. Eli tavallaan se tietotaito, mitä siellä on, niin pitäisi tuoda sitten energiasektorille myös. Kiitos. Ja vielä aikaa sieltä. Otetaan seuraava kysymys. Joo, Tero Autio Tallinnan yliopistossa. Mä olisin kiinnostunut tietämään teidän näkökulmat tähän tietynlaiseen kilpajuoksuun polttomoottorien ja sähkömoottorien suhteen niin kuin lyhyellä ja keskipitkällä aikavälillä. Kilpajuoksu. Haluatko sinä vastata tähän? Joo, kiitos. Kiitos kysymyksestä. Mä en osaa henkilökohtaisesti nähdä tässä kilpajuoksua, vaan se riippuu sovelluksesta, mihin käyttöön me tarvitsemme liikuttavaa voimaa. Sitten me voimme siitä tarpeesta päätellä, että mikä riittää sen tarpeen täyttämään. Ja sähkömoottoreissa, polttomoottoreissa, molemmissa on puoleensa. Näin mä vastaisin tähän. No pitäisikö tuosta päätellä, että hybridi on se malli? Kyllä. Kuten palataanko muutama dia taaksepäin? Tuossa ehkä ainakin ajatukseni oli mainita, että hybridiratkaisuja tarvitaan. Mm-hmm. Ja sitten vielä ainakin yhteen kysymykseen aikaa, joten löytyykö yleisöstä vielä lisää kysymyksiä? Jos ei, niin ehdotan, että vielä kerran iso käsi Katriinalle ja Teemulle. Kiitos. Kiitos.